Huomenta kaikille! Tervetuloa Lyytin aamukahveille. Mun nimi on Katariina Saarinen. Mä oon täällä mun kollega Janne Aurmon kanssa täällä tänään kertomassa teille, tai en minä ole, vaan Janne on kertomassa teille Lyytin rajapinnasta. Sitä ennen mä haluaisin sanoa ihan pienen mainoksen, että näitä sessioita on vielä jäljellä 2. Yksi on tapahtumaviestinnästä ja toinen on sitten vielä GDPR:stä, eli muistakaa sitten osallistua niihinkin sessioihin, ja tuonne Lyytin tapahtumakalenteriin on myöskin lisätty muutamia lisätapahtumia, eli käykääpä katsomassa siellä. Nyt eikö kuulu ääntä? Toivottavasti ääni kuuluu sinne. Pystyisikö joku? Hyvä, kuuluu. No niin, loistavaa, kiitos. Teknisiä vaikeuksia kuten yleensä. Mutta tosiaan siellä tapahtumakalenterissa on muutamia lisäjuttuja, ja käykää siellä kurkkimassa vähän Lyytin tapahtumakalenterissa, että mitä sieltä löytyy, ja ilmoittautumassa tapahtumiin, jotka teitä kiinnostaa. Mutta hei, pidemmittä puheitta haluaisin luovuttaa lavan nyt Jannelle, ja toivottavasti on mielenkiintoinen sessio teille luvassa tänään. No niin, ja sitten tehdään sama varmistus, että munkin ääni sinne kuuluu. Toivottavasti. Hyvä. Kiitos. Yes. Tosiaan Aurmon Janne, ja olen Lyytillä ollut semmoiset aika tarkkaan 3,5 vuotta. Ja mun rooli on toimia teknisenä asiantuntijana ja sitten tämmöisenä integraatioasiantuntijana, eli kuulun tuohon meidän asiakaspalvelu- eli support-tiimiin, mutta työnkuva on pikkasen erilainen kuin muilla, eli minä ja kollegani Robin ollaan siellä vähän niin kuin taustalla hääräämässä, ja nimenomaan näiden teknisten asioiden kanssa. Ja tänään olisi tarkoitus tosiaan keskustella vähän rajapinnasta. Tosiaan aihe on hyvin tekninen ja sellainen, josta voisin pari tuntia luennoida, mutta nyt kun meillä on tämmöinen aamukahvitilaisuus, niin pidän tämän aika tällaisena enemmän pintapuolisena, että ei sukelleta ihan sinne teknisiin kiemuroihin, mutta tämän sanottuani niin pyydän, että jos teillä tulee kysymyksiä, niin saa kysyä ihan missä välissä vaan, voitte vaikka tuonne chattiin laittaa, ja kysymykset toki saa olla ihan teknisiä ja spesifejäkin, niin pyrin niihin sitten vastaamaan mahdollisimman hyvin. Mutta aloitetaan sillä, että puhutaan vähän, että mikä se rajapinta sitten oikein on, eli te olette saattanut tämmöiset 3 kirjainta kuin API, eli API, jossakin nähdä. Tulee termeistä Application Programming Interface, ja interface, joka on siis ohjelmointirajapinta suomeksi. Ja meidän rajapinta on tällainen RESTful HTTP-API, ja sen ideana on se, että se rajapinta on mahdollisimman yksinkertainen, eikä juurikaan tarvitse ihmeellisempää dokumentaatiota sen käytön tueksi. Eli siinä kohtaa, kun ollaan saatu tekniset toimet tehtyä, eli autentikoinnit ja muut, ja pystytään niitä kutsuja tekemään, niin se kutsujen tekeminen itsessään on aika yksinkertaista. Tähän alkuun pikkasen teknistä asiaa tuohon autentikointiin liittyen, eli siihen autentikointiin käytetään tämmöisiä rajapinta-avaimia, niitä on julkinen ja yksityinen. Ne on tällaisia pitkiä numerokirjain-yhdistelmähäshejä, ja niiden avulla sitten niin muodostetaan tämmöinen autentikaatio-header, joka kulkee sitten aina sen kutsun mukana ja kertoo meidän päässä sitten, että tällä kyseisellä logiikalla ja näillä avaimilla on oikeus tätä kyseistä dataa hakea tai tuoda Lyytiin. Eli siinä niin kuin pääpiirteittäin alkujumppa, jonka jälkeen sitten niitä kutsuja pystyy tekemään. Hyvin yksinkertaistettuna niin rajapinnan kautta voidaan liikuttaa tapahtuma- ja osallistujadataa Lyytistä johonkin toiseen järjestelmään tai sitten kirjoittaa Lyytin ulkopuolelta Lyytiin sisään. Siinä on oikeastaan isossa kuvassa
miten se data liikkuu. Rajapintoja tietysti hyödynnetään integraatioissa, ja yleisimmät integraatiot, jos miettii, mitä niin miettii sieltä teidän asiakkaan näkökulmasta, niin on nettisivuilla oleva tapahtumakalenteri, jossa ideana on nimenomaan se, että kenenkään ei tarvitse sieltä kopipastella, manuaalisesti naputella nettisivuille tapahtumia näkyviin, vaan ne haetaan automaattisesti rajapintakutsujen avulla, ne tapahtumatiedot, se data, mitä siellä halutaan näyttää, niin rajapinnan yli jo tietyllä syklillä, jolloin automaattisesti ne tapahtumat sitten ilmestyy sinne kalenteriin. Ja mä kohta näytän tuosta hiukan esimerkkiä, niin pystyy havainnollistamaan enemmän, että mitä se käytännössä katsoen sitten tarkoittaa. Toinen hyvin yleinen, vähän tämmöinen laajempi integraatio on tietysti asiakkuudenhallintajärjestelmät, eli CRM-järjestelmät, jossa sitten pääasiassa liikutellaan sitä osallistujadataa, eli halutaan tapahtumista ilmoittautuneiden osallistujien tiedot CRM-järjestelmään, tai halutaan vaikka markkinoinnin automaatiojärjestelmään sellaiset osallistujat tai sellaisten osallistujien tiedot, jotka ovat esimerkiksi markkinointiluvan hyväksyneet. Niin nämä on tällaisia yleisimpiä käyttötarkoituksia. Mutta otetaan toi esimerkki tuosta näkyviin, eli tämä on nimenomaisestikin Katariinan mainitsema meidän oma tapahtumakalenteri, ja ihan yhtä lailla kun asiakkaat meidän rajapintaa voi käyttää, niin me käytetään sitä myös itse. Eli tämä meidän nettisivuilla oleva tapahtumakalenteri hakee näille tapahtumakorteille, jotka tässä näkyvät, niin kaiken mitä siinä näkyy. Eli sieltä tulee tapahtumalle tapahtumakortille tuollainen kuva, tapahtuman nimi, sitten tämä tapahtuman tyyppi, eli nämä on nyt online-tapahtumia, ja sitten siellä on tuo tapahtuman alkamispäivämäärä, kellonaika ja kieli. Ja nämä on kaikki sellaisia, jotka rajapinnasta saadaan itse asiassa ihan yhdellä rajapintakutsulla, kun haetaan tapahtumadataa. Eli siinä mielessä nämä tapahtumakalenterit on aika kevyitä integraatioita. Toki siellä nettisivujen päässä sitten niin jonkun täytyy luoda logiikka ja vähän skriptiä ja koodeja siihen, että mitä dataa sieltä halutaan sieltä rajapintavastauksesta käyttää ja miten se halutaan siellä näyttää siellä nettisivuilla. Mutta periaatteessa tämä kaikki perustuu hyvin vahvasti kenttien yhteen mäppäämiseen. Eli tietyt tiedot, mitä tässäkin näkyy, niin ne tulee suoraan sieltä tapahtumalta, mutta sitten siellä voi olla myös ihan tällaisia yrityskohtaisia tämmöisiä custom-kenttiä. Lyytissä ne on tapahtuman tiedot, sivulla näkyvät kentät, ja sitten voi olla vakiokysymyksiä, joita käytetään sitten ilmoittautumissivulla, niin ne on kummatkin sellaisia, joissa se ID-tunniste pysyy aina samana ihan kaikkien tapahtumien yli, ja tällöin se data on hyvin koherenttia, ja sitä kautta niin pystytään luomaan tosiaan se integraatio niin, että se kenttämäppäys onnistuu joka kerta, koska ne ID:t pysyy tosiaan täysin samana. Sitten tosiaan mainitsin tuossa asiakkuudenhallintajärjestelmät ja sitten tällaiset markkinoinnin automaatiojärjestelmät, niin näissäkin pätee niin kuin hyvin samat lainalaisuudet, eli data, jota haetaan, on vaan pikkasen eri, että haetaankin sitä osallistujadataa, haetaan osallistujien vastauksia, ovatko he hyväksyneet esimerkiksi markkinointiluvan, kaikki tällaiset näin, ja suodatetaan sieltä sitten sen mukaan, että nämä ihmiset on ne, jotka me halutaan sinne esimerkiksi markkinoinnin automaatiojärjestelmään, joille sitten lähetetään uutiskirjettä ja muuta markkinointiviestintää. Tässä oikeastaan nyt pääpiirteittäin, mikä se rajapinta on, mitä sillä voidaan tehdä, ja sitten tosiaan esimerkki tämmöisestä integraatiosta. Tähän väliin voisin ottaa mielelläni kysymyksiä, jos siellä on niitä herännyt. Voi tuonne chattiin naputella. Vielä ei ole kysymyksiä. Vielä ei ole tullut kysymyksiä. Ei. Okei.
laittakaa ihmeessä kysymyksiä sitten, jos vaan tulee mieleen. Mä voisin tässä hiukan mennä tuonne teknisempään puoleen, kun meillä tässä nyt aikaa kuitenkin on, niin otetaan tuohon esille vähän meidän rajapintadokumentaatiota. Ihan oikeastaan mitä ne kutsut itsessään sitten on. Mä vaihdan tuosta tollasen näkymän. Nyt näkyy. Eli alussa lupasin, että ei mennä hirveän tekniseen puoleen, mutta nyt mennään pikkasen kuitenkin, koska aiheesta hiukan kuitenkin vaatii. Mutta käytännössä katsoen sitten kun se autentikointi on tehty, ensinnäkin me ollaan muodostettu ne rajapinta-avaimet. Rajapinta-avaimet on aina yrityskohtaisia, eli jos teillä on yksi lyytiyritys, sinne luodaan rajapinta-avaimet, niin se tarkoittaa sitä, että niiden kautta on mahdollista saada kaikista kyseisen yrityksen alla olevista tapahtumista data. Ja tästä syystä niin tarkoittaa myöskin sitä, että jos nämä avaimet päätyy väärin käsiin, niin niillähän on sitten oikeasti pääsy sinne dataan, niin me ollaan siitä hyvin tarkkoja, että me toimitetaan ne aina 2 eri reittiä. Se julkinen avain me toimitetaan sähköpostitse, yksityinen avain tekstiviestitse, ja tämä me tehdään ainoastaan lyytipääkäyttäjän pyynnöstä. Eli halutaan varmistus siitä, että siellä ihan oikea henkilö sitä pyytää, ja me toimitetaan ne tietoturvallisesti ja oikealle henkilölle. Mutta joo, sitten kun on autentikaatio tehty ja todettu, että nyt pystytään kutsuja tekemään, niin silloin tämä dokumentaatio on yleensä se, joka otetaan auki. Ja täältä löytyy kaikki rajapintakutsut, eli täällä vasemmalla on kaiken näköisiä tällaisia erilaisia kutsuja. Puhuin tuossa aikaisemmin siitä tapahtumakalenterista ja siitä, että yksi kutsu riittää sen tapahtumakalenterin tarvitseman datan saamiseen, ainakin näin niin kuin yleensä, niin se on nimenomaan tämä, joka tässä nyt näkyy, eli tämä Get Events. Sellaisenaan kutsu palauttaa kaikkien tapahtumien kaiken saatavilla olevan datan. Ja sellaisissa tilanteissa, jossa tapahtumia ei ole kuin kymmeniä tai ehkä sanotaan maksimissaan joitain satoja, niin tällainen kutsu voidaan ihan hyvin laittaa ilman sen tarkempia rajauksia. Sitten jos mennään siihen, että siellä on tuhansia aktiivisia tapahtumia, niin sitten kutsusta voi muodostua rajapinnalle liian iso, ja sitten taas toisaalta se datan määrä myös siellä rajapintakutsun tekijän puolella, niin se on niin valtava, että sen perkaaminen on aika työlästä, tai voi olla työlästä. Niin silloin voidaan rajata esimerkiksi ihan yhdellä tapahtuma-ID:llä, että me halutaan nyt vain tämän kyseisen tapahtuman datat saada ulos. Voidaan tehdä aikarajauksia, esimerkiksi vaikka ottaa, että sellaiset tapahtumat, joiden aloitusaika on tietyllä aikavälillä, otetaan vain ne, kysytään ainoastaan ne rajapinnasta. Eli löytyy tämmöisiä parametrilistoja, ja dokumentaatiosta pystyy myös tarkistamaan, että millainen se data sitten, tai miltä se näyttää, kun se sieltä palautuu. Mä toivon, että tämä ei ole liian pienellä, mutta tässä on meillä tällainen esimerkki rajapintavastaus. Katsotaan, jos mä vähän zoomailen sitä, niin me päästään ehkä tuohon paremmin näkyviin. Näin. Eli tässä on nyt esimerkkinä se, että on tehty ihan se Get Events-kutsu. Ja se, mitä sieltä palautuu, on tapahtuman ID, sitten yritys-ID, tapahtuman omistajan ID ja toi sähköpostiosoite, nimi, yritys, tämmöiset perustiedot. Saadaan kaikki aikaleimat, joiden avulla voidaan esimerkiksi suodattaa, että tapahtumakalentereissakin on aika mielekästä, että siellä näytetään vain ne tapahtumat, jotka on tulevia, ja jätetään menneet näyttämättä.
riippuu tietysti vähän käyttötarkoituksesta. Jotkut haluaa, että siellä myös ne menneet näkyy, mutta on aika yleinen, että rajataan sitä sillä, että pidetään vain ne aktiiviset näkyvissä. Ja nyt kun mä olen tämän zoomannut, niin se ei tietysti rullaa tuon pidemmälle. Noin, mennään vähän alemmas vielä, niin täältä nähdään tutun näköisiä juttuja. Eli tapahtuman enrollment type, se voi olla, no mitä Lyytissä voi olla yksilöilmoittautuminen, AVEC-ryhmäilmoittautuminen, se tieto saadaan. Ja sitten täältä saadaan ihan suoraan avoin ilmoittautumislinkki. Ja se on tietysti se, mikä sinne tapahtumakalenteriin laitetaan sitten jonkun painikkeen taakse, josta ohjataan ne käyttäjät sitten ilmoittautumaan tapahtumaan. Saadaan myös osallistujamääristä tietoa, eli jos meillä esimerkiksi on tapahtumassa asetettu kapasiteetti, niin se näkyy tässä. Tämä null-arvo nyt kertoo sen, että tässä esimerkissä ei ole kapasiteetti asetettu, mutta jos olisi, niin siinä olisi joku numero. Ja sitten taas participant count kertoo sen, että kuinka moni siellä on ilmoittautuneena tai paikalla statuksilla, koska ne lasketaan silloin osallistujiksi. Ja toki se erottelee sitten myös nuo eri statukset. Saadaan myös tapahtuman tämä lokaatio, joka meillä tuossa kalenteri esimerkiksi näkyykin, että meillä se oli online. Tässä esimerkiksi se on nyt hybridi, tai sitten se voi olla in person, joka on sitten paikan päällä tapahtuma. Sitten mä otan vielä tuosta vähän alaspäin, niin täältä me saadaan. Eli nämä on niitä Lyytin tapahtuman tiedot-sivulla olevia peruskenttiä, tapahtuman nimi, osoite, jos on joku kotisivulinkki, osallistujatyypin otsikoita, online-linkin otsikoita, ja sitten lopussa palautuu vielä nämä tapahtuman tiedot sivun. Otetaan ensin tämä kategoria, tämä on tapahtumaluokka, jos on tapahtumaluokkia käytössä. Niillä pystytään rajaamaan eli esimerkiksi voi olla yksi tapahtumaluokka, jonne alustavasti luodaan tapahtumat, ja toinen tapahtumaluokka, jossa sitten on ne, jotka halutaan näyttää siellä kalenterissa. Tämä on esimerkiksi yksi tapa, jolla voidaan määritellä, että mitkä tapahtumat on valmiita julkaistavaksi. Tai sitten voidaan tosiaan käyttää niitä custom-tapahtuman tiedot kenttiä, eli niillä on, niin kuin sanoin, niin tämmöinen ID-tunniste, joka pysyy aina joka tapahtumassa täysin samana, niin sitä kautta voidaan luoda esimerkiksi semmoinen kysymys, että halutaanko tapahtuma näyttää tapahtumakalenterissa, vastausvaihtoehdot kyllä ja ei, ja mikäli vastausvaihtoehdoksi on annettu kyllä, niin suodatetaan ne tapahtumat sieltä rajapinnasta sinne tapahtumakalenteriin. Tällöin me saadaan vaan oikeasti ne, jotka on valmiita sinne julkaistavaksi. Siinä hiukan nyt tällaista teknistä jargonia ja tämmöistä JSON-muotoista dataa, jota se tosiaan se rajapinta palauttaa. Kysytään tässä välissä taas uudemman kerran, että herääkö siellä kysymyksiä liittyen siihen, mitä olen puhunut, tai siihen, mitä en ole puhunut, mutta rajapintaan liittyen kuitenkin. Ei näytä kysymyksiä tulevan. Siinä tapauksessa mä kysyn kysymyksen sinne yleisön suuntaan. Onko teillä Lyytillä tai Lyytin kanssa rakennettuja integraatioita, tai oletteko käyttänyt rajapintaa? Tai olette nyt henkilökohtaisesti, niin onko teidän yrityksessä tehty integraatioita, joka käyttää meidän rajapintaa? Sieltä tuli kysymystä.
lienee mahdollista rajata noiden osallistujien tuontia tilan perusteella, esim. Vaikka, että sieltä ei tule CRM, ne osallistujat, joiden tila on vaikkapa estynyt. Kyllä, aivan oikein. Eli sieltä voidaan napata sellainen, jos tehdään, eli nyt mennään sinne CRM-maailmaan, niin me halutaan saada osallistujadataa, niin se on tällainen kutsu kuin get events kautta participants. Ja tässä kutsussa voidaan rajata yhdellä parametrilla, joka on status, ja tässä nyt toivottavasti ihan mahdottoman pienellä, mutta tässä esimerkissä nimenomaisesti status on yhtä kuin reacted yes, joka tarkoittaa, että osallistuja on ilmoittautunut. Tämän parametrin kun lisää siihen kutsun URL-osoitteeseen sinne perään, eli täällä on se kutsun varsinainen osoite, api.lyyti.com kautta v2 kautta events, tuohon tulee event id kautta participant id, ja tuohon perään kun laittaa status on yhtä kuin reacted yes, niin rajapinta palauttaa vain ja ainoastaan ilmoittautuneet osallistujat, jättää ne kaikki muut huomioimatta. Mitäs muuta? Siellä on CRM-integraatiota käytössä ja osallistujatiedot liikkumaan Sympaan. Joo, Sympakin on sellainen, että jollekin asiakkaan meillä Sympa-integraatio on käytössä, ja tosiaan samalla tavalla rajapinnasta haetaan ne osallistujatiedot ja liikutetaan sitten Sympaan. Eli täysin mahdollinen integraatio myös sekin. Ja Sympan osalta niin se on oikeastaan aika samanlainen perusperiaate, koska sitä osallistujadataa liikutetaan. Toki HR-näkökulmasta niin siellä saattaa olla jotain vähän spesifimpää, mitä halutaan tuoda verrattuna sitten esimerkiksi CRM-järjestelmiin, tai esimerkiksi jos kyseessä on vaikka tämmöiset koulutukset ja halutaan kerätä koulutustietoa, niin siellä saattaa olla siihen liittyviä spesifejä kenttiä, mitä sinne on luotu, jotka halutaan sitten tuoda mukana. Sitten tulee kysymys liittyen tapahtumakohtaisiin rajapintakoodeihin. Onkohan tapahtumakohtaiset avaimet tulossa vielä joskus? Vastaus tähän on, että en sano, että eikö voisi olla tulossa, mutta ainakaan tällä hetkellä niin tällaista suunnitelmaa ei ole. Eli tavallaan ymmärrän sen, että tapahtumakohtaiset API-avaimet palvelee toki tiettyä tarkoitusta, mutta sitten taas toisaalta, niin jos halutaan oikeasti hakea vain yksi tapahtuma, niin se onnistuu sillä, että rajataan sinne kutsuun sen tapahtuman ID, niin silloin se ei palauta mitään muita tai mistään muista tapahtumista dataa kuin vaan siitä yhdestä, joka sinne on suodatettu mukaan. Sitten oli, että tiedot siirtyvät ilmoittautuneista. Joissain tapahtumissa osallistujat kuitenkin klikkaamaan paikalla olijaksi, ja silloin CRM ei siirry tietääkseni mitään. Tässä kannattaisi varmaan menetää korjauksia. Joo, kyllä, eli toi kuulostaa just siltä, että nyt siellä integraatiossa on määritelty tosiaan juurikin tuo aikaisempi esimerkki, eli se, että tuodaan ainoastaan ne ilmoittautuneet, mutta sieltä nyt puuttuu sitten se, että tuodaan myös ne, jotka ovat paikalla. Eli rajapinnassa se on sellainen status kuin show, niin sinne integraatioon pitäisi lisätä se, että tuodaan sekä ilmoittautuneet että paikalla olevat, jos tosiaan molemmat statukset tai molemmilla statuksilla olevat osallistujat halutaan CRM:ään liikuttaa. Tämä on erittäin hyvä kysymys ja suosittelen nostamaan tämän esiin teidän integraatiokumppanin kanssa, että lisäisivät sinne sen toisenkin parametrin mukaan, niin sitten saatte ne molemmilla statuksilla olevat osallistujat liikkumaan CRM:ään. Ja itse asiassa tähän niin kuin jatkona, niin joissakin asiakasintegraatioissa, joissa on ollut mukana, niin on käytetty sitten taas toisinpäin, että halutaankin vain ja ainoastaan ne, jotka oikeasti ovat olleet paikalla, ja jätetään ne jotka on jäänyt statuksella ilmoittautunut, niin jätetään ne pois. Että halutaankin tuoda vain ja ainoastaan ne, jotka oikeasti on osallistuneet siihen tapahtumaan. Ja se on myös
täysin mahdollista totta kai. Mä voisin tähän loppuun vielä silleen, ettei jää semmoinen olo kenellekään, että ollaan äärimmäisen vaikean asian kanssa tekemisissä. Periaatteessa toki niin kuin teknisenä toteutuksena niin se vaatii tietysti tietynlaista osaamista siellä varsinaisessa siltä taholta, joka sen integraation rakentaa. Mutta tämä rajapinta tässä välissä, niin tämä on kuitenkin datan liikuttamista ja tosiaan kenttien välistä keskustelua. Eli periaatteessa, kun te olette Lyytissä luomassa tapahtumaa ja näette siellä niitä erilaisia valmiita kenttiä, teillä saattaa olla omia tapahtumatiedot-kenttiä, teillä saattaa olla omia vakiokysymyksiä, sitten siellä on tietysti Lyytin omia vakiokysymyksiä, niin jos te nyt tämän pohjalta katsotte Lyytiä pikkasen eri silmin, niin ne kaikki kentät, mitä siellä näkyy ja mihin te täytätte tietoja tai mihin osallistuja antaa vastauksen, niin ne on kaikki rajapinnan yli saatavilla mihin tahansa toiseen järjestelmään. Ja vastaavasti myös rajapinnan yli pystyy luomaan osallistujia tapahtumaan, eli pystytään kirjoittamaan myös Lyytiin sisäänpäin. Se on aavistuksen verran monimutkaisempaa, mutta kuitenkin sellainen, että sitäkin paljon integraatioissa käytetään. Esimerkiksi näissä CRM-järjestelmäintegraatioissa, että halutaan vaikka Microsoft Dynamicsista tuoda joku tietty lista Lyytiin osallistujiksi, niin se onnistuu myös tuon rajapinnan yli ihan hyvin. Kiitos, Janne. Laitetaan sieltä vielä Janne volat pois, niin ei tule mitään kaikuja tänne. Toivottavasti tästä oli teille paljon hyötyä. Meidän asiakaspalvelu ja Janne tietysti siellä vastailee lisäkysymyksiinkin, jos on sellaisille tarvetta tai tulee mieleen niin kuin tapahtuman jälkeen sitten jotain vielä, niin ihan varmasti voitte olla yhteydessä sitten meidän asiakaspalveluun. Tässä kohtaa, jos ei ole lisäkysymyksiä, niin toivotetaan kaikille oikein hyvää viikonloppua ja toivottavasti nähdään sitten tulevissakin tapahtumissa. Muistakaa vastailla sinne EVS-kyselyyn, kun sellainen teidän sähköpostiinne tipahtaa, ja muistakaa aina sitten kirjoittaa jatkotoiveita, tai jos on jotain aiheita, joista haluaisitte kuulla lisää, niin otetaan sitten huomioon kaikki nämä toiveet. Me varmasti jäädään pienelle kesätauolle näiden aamukahvien kanssa, mutta jatketaan sitten taas kesälomien jälkeen. Mutta kiitos minunkin puolestani kaikille osallistujille. Mahtavaa, että teitä oli näinkin paljon linjoilla, ja kiitos Janne. Tämä oli oikein hyvä tietopaketti. Mutta kiitokset ja seuraaviin aamukahveihin.